Morjesta kaikille. Perjantai-illan live on Humpan Juoni, Kalastajan kanava ja mun nimi on Kuusisalo Jyri. Kysytään tämä perinteinen kysymys, kuuluuko ääni, näkyykö kuva kaikille. Nyt ollaan täällä kotipihalla, piti olla tänään vesillä, mutta täällä on niin julmettu tuuli, että jos vesille olisi menty, niin välttämättä ei olisi paljon ääntä sieltä kunnolla teille saatu. Yritetään ensi viikon perjantaina sitten vesille, jos keli antaisi paremmin myöten. Tää pihallakin meinaa tuuleen vielä vallan vimmatusti. Mutta tänään meillä on tarkoitus puhua vähän vedetraileri asiaa. Käytännössä nyt jos mietitään, mitä on tapahtumassa, niin aika iso mullistus ensimmäinen päivä kesäkuuta. Niin sanottu Oulu 1 luokan vedetrailerit, peräkärryt, kaikki muut, eli kaikki alle 750 kilogrammaset jarruttomat peräkärryt muuttuvat siten, että jokaista saa vetää 100 kilometriä tunnissa. Aiemman 80 kilometrin tunnissa sijaan, ja tämä tulee muuttamaan aika paljon. Se ei niin kuin herätti hyvin paljon keskustelua Kalastajan kanavalla, kun jaettiin Ylen artikkeli alkuviikosta niin puolesta kuin vastaan. Rupesi menee jo vähän väittelyn puolelle ja osalla vähän tunteisiinkin. Humpan Juoni on kuitenkin pitkälti se. Onko siellä ongelmia äänen kanssa? Ei, kun mä taas kuuntelen. Humpan Juoni on kuitenkin se, että tässä puhutaan nyt siitä, että se tuo paljon hyvää, eli liikkuminen nopeutuu, jouhevoituu liikenteessä, mutta se tuo myös paljon riskejä. Me ollaan tässä vuosien saatossa liikuttu niin paljon ja nähty niin uskomaton määrä erilaisia kärryvirityksiä, mitä tuo liikenteessä liikkuu. Ja suurin osa niistä on juuri nimenomaan näitä kevyitä perävaunuja, kevyitä vedetrailereita johtuen siitä, että ne on katsastusvapaita. Ja tästä syystä nyt ajateltiin ottaa tämmöinen aihe ihan vaan sen takia, että puhutaan ihan sitä turvallisuudesta ja sitä jokaisen venettä tai ylipäänsä mitä tahansa vetävän vastuusta siitä, että se kalusto on oikeasti kunnossa. Se 100 kilometriä tunnissa versus 80 kilometriä tunnissa tarkoittaa pelkästään jarrutusmatkana ihan älyttömän paljon isompaa matkaa. Eli tosiasiassa joutuu huomioimaan myös turvaväleissä sen asian. Mutta kärrythän on siis monella, jotka aktiivisesti käy kalassa, niin hyvässä kunnossa. Ja 100 kilometriä ei tarkoita yhtään mitään. Sitä pystyy aivan varmasti turvallisesti vetämään. On tottuneet kuskit, osataan vetää, osataan huomioida turvavälit. Ymmärretään se, mihin se kärry pystyy ja miten se toimii. Mutta valitettavasti joukkoon mahtuu myös niitä, jotka vetää sitä kärryä käytännössä kerran 2 vuodessa. Ja silloin tulee ihan eri tilanne. Ja jos puhutaan sitä kärrystä, niin meillä nyt nostettiin ihan tarkoituksella esimerkiksi tämä meidän vanha linderi ja tämä vanha muuli, mikä tässä on alla. Kärry taitaa olla, nyt en ihan tarkkaan muista, mutta noin 15 vuotta vanha, aivan järkyttävän kovalla käytöllä. On vaihdettu renkaita, on vaihdettu laakereita, on tehty kaiken näköistä vuosien saatus. Kärry näyttää siltä, että oikeasti on nähnyt elämää, mutta kun sitä kärryä huolletaan, sitä pidetään kunnossa, niin se on ihan samassa käyttökunnossa, kun se oli käytännössä uutena. Hilto on hävinnyt moneen kertaan, ei varmasti ole enää sellaista glamuuria, mitä joskus on ollut, mutta kärry toimii. Ja jos mietitään tällaista normaalia peräkärryä venetrailerin, niin puhutaan aika yksinkertaisesta esineestä siinä mielessä. Siinä on tietyt komponentit, mitkä on lakisääteisesti määrätty, vetokita, tietynlaiset toleranssit, akselisto, mikä on tietyn tyyppinen, missä on laakerit ja pyörä pyörii. Mutta siitä huolimatta niihin mahtuu aivan älytön määrä kaiken näköistä pientä soopaa, mitä niissä voi olla, jos ne oikeasti rupeaa treenaamaan. Ja jos ei niitä pidetä kunnossa eikä huolleta, niin se skeidan määrä ja soopan määrä aivan varmasti kasvaa. Ja yksi semmoinen legendaarinen totta kai on myös toi sähköpuoli eli valot. Mutta jos nyt mietitään sitä vetämistä, eli mitkä on niinku niitä olennaisia asioita, kun lähdetään nyt keväällä talven jälkeen, se traileri on seissyt koko talven, pahimmillaan vene päällä. Mä oon aina sanonut sitä sen trailerin syksyn osalta sitä, että se kannattaa se kärry nostaa ehdottomasti irti maasta siten, että se kuorma ei ole talven aikana renkaiden päällä, vaan käyttää ihan normaaleja pukkeja johtuen siitä, että renkaat ei tykkää siitä, että makaa paikallaan. No, yleensä ottaa normaali nykypäivän kumi on sen verran hyvä, että se toimii ja se lähtee keväällä pyörii hirveästi täristämättä. Ja vaikka nyt trailerin renkaat vähän epätasapainossa olisikaan, niin ne ei kyllä nyt sinne rattiin asti tullut. Mutta se rengaspuoli on tärkeä katsoa. Rengaspaineet, niin kun nyt me nähdään esimerkiksi Linderin kärryssä, niin sillä on pari reissua tänä keväänä tehty, niin näkee, että renkaat on vähän tyhjät. Ei ole kukaan huolehtinut tänä keväänä rengaspaineesta. Täytyy kaivaa kompura autotallista aamulla ja katsoa rengaspaineet. Sitten seuraava asia on totta kai katsoa talven jälkeen sähköt. Eli ylipäänsä sitä, että katsoo pistää kytkeisen kärryn autoon,
kokeilee vilkut, jarruvalot, kaikki muut vastaavat. 13-tapainen pistoke, jos on pakkivalo, kokeilee ihan kaikki läpeensä, että ne toimii. Tuo valopuoli on sinällään tosi kenkkunen, että siis jos mietitään lamppuja, vielä sanotaan, että 10-15 vuotta sitten ei puhuttu LED-tekniikasta yhtään mitään. Kaikki valot oli hehkulamppuja, umpiot oli muovia, niihin tuli reikiä, niihin pääsi vesi sisään, hehkulamput meni oikariin. Mä muistan, kun mä ensimmäistä kertaa vaihdoin tähän joskus aikoinaan nuo äärivalot tähän kärryyn 3 vuoden kovan käytön jälkeen, niin siellä ei ollut yhtään metalliosaa siellä sisällä. Kaikki oli hävinnyt, siis syöpynyt kaikki lampun pohjat ja kaikki, kun se oli tullut pieni reikä kivestä, sinne oli päässyt vesi sisään, se oli syövyttänyt 2-3 vuodessa kaiken sisältä. No, 6 vuotta sitten tein fiksun päätöksen ja päätin, että laitan LED-valot. Mutta toi kärryjenkin sähköistäminen on muuttunut ihan tolkuttoman helpoksi. Jos on niinku monivammainen kärry siinä mielessä, että on paljon valoongelmia ja muita, niin tänä päivänä saa ihan, voisi sanoa sellaisia plug-in-play-johtosarjoja. Eli ostat kärryn pituuden mukaan johtosarjan, missä on valmiit pistokkeet molempien takaumpioiden päissä. Ja sit ostat semmoset LED-umpiot, mihin ne pistokkeet menee suoraan ja naksauttaa. Täysin vesitiiviit liitokset, ei tarvi juottaa, ei tarvi käyttää pihtejä, ei mitään. Ainoa taitaa olla, että äärivaloihin ei ole vielä plug and play, eli joutuu 2 liitintä abikoa laittamaan, että saa äärivalot pieneen kevyeseen kärryyn, mutta takavalot menee ihan pistokkeilla. Muistakaa nyt kommentoida ja kysyäkin välillä, kun tuo ohjaaja on niin hiljaa, että se ei sano yhtään mitään. Kuulemma jonkun verran pätkii YouTubessa, että jälleen kerran elämme tätä korona-aikaa. No, jälleen kerran valitettavasti elämme tätä korona-aikaa. Tämä on nyt näköjään Hyvinkäällä striimatesti ihan normaalia arkea tänä päivänä, että suoratoistopalvelut valittaa kaikki sitä, että laatu heikkoa ja pätkii äänet ja muuta vastaan, mutta sille me ei valitettavasti voida mitään. Tämä on nyt meidän arkeen. Sitten seuraava asia valojen jälkeen. Jos sit joutuu valorempaan tekemään, niin nimenomaan olla liittimillä varustetulla lampuilla muilla vastaavilla se on äärettömän helppoa. Niitä voi mennä kysymään. Esimerkiksi adita.fi-sivulta löytyy varmasti valmiit johtosarjat ja muut vastaavat, millä pärjää tosi helposti. Ja sieltä saa asiantuntevat neuvotkin. Ja muita vastaavia löytyy ympäri Suomea. Eli nyt me ollaan katsottu talven jälkeen ne rengaspaineet, renkaiden kunto. Renkaat kannattaa katsoa myös sieltä sisäpuolelta. Tästä kun sä katot ulkopuolelta rengasta, niin sitä ei välttämättä näe kunnolla. Pitää vähän kuikuilla sieltä lokasojen alta. Onko se syönyt sieltä sisäpuolelta rengasta? Miten se on käyttäytynyt? No, että isompien, leveämpi raiden välisten kärryjen kanssa on oikeasti se ongelma, että ne ei meinaa osua millään siihen niin sanottuun uraväliin. Ja jostain kulmasta se rengas kuluu enemmän. Ja varsinkin jos joutuu pitämään kovia rengaspaineita, niin se syö sitä rengasta pahimmillaan jostain nurkasta hyvinkin paljon. Täällä olisi kysymyksiä. Onko kokemuksia johdottomista valoista? Ei ole johdottomista valoista. Kyllä valot vaatii sähköä valitettavasti, mutta siis tarkoittaa ilmeisesti patterilla varustetuista valoista. Mutta se vaan, mä ihmettelen vaan, että millä ihmeellä niihin saa sitä se signaali. Onko se jotain Bluetooth-tekniikkaa? Mä en ole meinaa oikeasti törmännyt semmoista. No sitten Marko Jaara kyselee, että löytyykö LED-valojen asennusvideota? Ei löydy, ainakaan meiltä, mutta aivan varmasti YouTubesta löytyy. Niin. Täytyypä tutkia vähän se, että itsekin. Mutta se, että jos Anne-Maari tuo pikkasen tänne päin näytille, niin tässä meillä on semmoinen plug-in-play-valo. Eli käytännössä valoumpio, mikä on veneessä, niin tämä oli jo 5-6 vuotta sitten tarjolla. Eli normaali LED-umpio, sitten siellä on pelkästään pistoke, joka on kytketty ja pyöräytetty kiinni. Ja nyt on menty yli 5 kautta tosi kovalla käytöllä. Jos ei itse ole tällä veneellä niin paljon menty, niin sitten on tuo vävykokelas ja muut on mennyt. Ja valot toimii erinomaisesti. Ja LEDien etu on nimenomaan se, että ne on umpeen valettu, sinne ei pääse vesi sisään. Ainoa mikä on, niin se auto täytyy katsoa, että LED-valot toimii sen auton kanssa. Et kaikkiin autoihin ne ei tunnista niitä valoja, ne tekee autoa häiriöitä ja se ei ole välttämättä hyvä asia. Onko äärivalojen pakko toimia, jos ne on asennettu? No kyllä mun mielestä taisi olla sillä, että lain mukaan pitää peräkärryssä olla äärivalot eteenpäin, näkyvät valkoiset äärivalot. Tai se itse asiassa perustuu muuten leveyteen, koska jos on hyvin kapea kärry, niin silloin mun mielestä ei tarvinnut olla. Nyt en ole varma, tarkistetaan sekin. Sitten paljon se peräylitys sai olla. Siis peräylitys? Niin. Siis vene, tai trailerilla. Niin. Mä en tiedä, onko sitä edes määritelty, koska periaatteessa se oli jossain. Mun mielestä siellä luki niin, että pitää olla tukevasti taimmaisilla rullilla. Vene. Niin. No, mutta se enemmän se tulee kyllä kyse siitä, että mun on pakko sanoa se, että siinä vaiheessa, jos vene ei sovi trailerille, niin sitten rupeaa olemaan kyse siitä, että se vene ei kuulukaan olla sillä trailerilla. Sitten tarvii jostain isompi kärryä.
Kyllä tuolla näkee niin uskomattomia juttuja, että härskein, minkä mä oon itse nähnyt, niin 750 kärrylle pistettiin venekyyti, joka painoi varmasti 1400 kiloa. Että se vaan, että ihmiset, ei jotkut, ei vaan yksinkertaisesti niin kuin välitä. Ja se on mun mielestä niin kuin surullinen asia. Miten tuo keulakuormaliina on kiinni traikussa? Mennäänpäs tuonne keulaan. Tästä tuli heti palautetta, kun mä laitoin aamulla kuvan. Meillä oli tänään, mä itse asiassa vaihdoin veneeseen uudet liinat. Ne edelliset oli 5 vuoden takaa. Laitoin uudet. Tässä kyseisessä muulissa nämä on vähän hölmöt nämä kiinnityspisteet. Eli nämä on käytännössä kiinni aisapukissa. Mutta pukki on taas toisaalta lukittu sitten läpi tuohon niin sanottuun vetoaisaan. Eli se ei käytännössä pääse liikkumaan enää millään tavalla toi pukki tuossa aisan päällä. Ja sen verran mä nyt tein, kun niin kuin lakihan sanoo, että nyt jos mennään tuohon veneen sidontaan, niin sehän pitää olla niin kuin, oliko nyt sitten sillä tavalla hienosti tuumattu, että siellä pitää olla 3 lukituspistettä. Eli periaatteessa tänä päivänä olisi tulkintaa, niin esimerkiksi meidän Fasterissa meillä on yksittäiset liinat, jossa on jokaisessa yksittäinen räikkä. Eli niitä on 4 kappaletta, niin käytännössä silloin on 4 lukituspistettä. Tässä on 2 pyöreitä liinaa yli, etummaiset menee knaapien läpi, taimaiset menee kulmista, niin ei ole kuin 2 lukituspistettä. No, mä totesin, että Fasteria varten joutui ostamaan sillä lailla, että sai ton keulan lukittua tuohon vinssipukkiin fiksusti, niin boat bucklet, niin laitoin yhden myös tähän veneeseen, jolloin me saadaan pikkasen vetoa taaksepäin, koska niin kuin se kiinnityksen tärkein pointtihan on se, että jos tapahtuu jotakin, niin siinä vaiheessa veneen pitää pysyä kärryllä. Eli yleisin ohjehan on se, että edestäpäin reilusti taaksepäin liinat. Tässä veneessä ensimmäiset kiinnityspisteet keulasta liinalle taaksepäin vedettynä lokasojien etupuolella, eli se on käytännössä täysin mahdotonta saada järkevästi tehtyä. Eli etuliinat on suoraan alaspäin, plus nyt on yksi boat buckle, joka on pikkusen vinossa ja estää sen veneen pyrkimisen eteenpäin. Ja takaa taas pitäisi olla pikkusen viistossa sitä, että se painaa sitä venettä eteenpäin, että se oikeasti niin kuin pysyy napakasti siinä kärryllä. No, veneen sidonnassa ja liinoissa on ehkä yksi semmoinen niin kuin nyrkkisääntö ylitse muiden, eli ylimitottakaa ne liinat reilusti. Eli se, ettei todellakaan mitään ohuita rimpulaliinoja, vaan aina mielellään pikkasen reippaa. Siis ei tarkoita pituutta, vaan niin kuin ei pituutta, vaan voiman, kuorman kesto. Eli sen pitää oikeasti olla reilu sen liinan, että se lukittee. Mutta sitten taas toisaalta järjen käyttö on sallittu. Valitettavasti on nähnyt niitäkin, että ollaan pistetty soutuvene peräkärryyn järeillä liinoilla ja vedetty liinoja kiristämällä, niin halkastu se soutuveneen kuori. Eli se ei taas tarkoita sitä, että tarvii apinaraivolla kiskoa kiinni, mutta se, että järeet liinat, jos tapahtuu jotain, niin se liina ei mene poikki sen onnettomuuden takia. Midfin Fishing kysyy, että kummin peruuta trailerin järveen, pistoke irti vai pistoke paikalla autossa? No, ledivalojen kanssa niin en ota enää pistoketta irti. En ottanut enää viimeisiin vuosiin, kun kaikkiin on saanut nuo ledit vähitellen vaihdettua. Moro, missä uusi Fasteri? Se on tuolla autokatoksessa tuossa vieressä. Oskari Tuomi kommentoi, että eteenpäin näkyvät LED-äärivalot on sen verran hankalia ilmeisesti, että haittaa pimeässä peruuttaessa. Oletteko huomannut saman? No ollaan kyllä, koska niissä äärivaloissa on aika tiukka ja kirkas se valo, eli kyllä ne vähän haittaa, mutta toisaalta siitä jos tulee tiukka paikka peruuttaessa, niin ollaan me joskus oikein huonossa kelissä, kun kotipihakin peruutettu, niin käyty ottaa pistoke irti. Muistakaa sitten katsoa, riittääkö kortti kyseisen. No, tässä tullaan nyt sitten kyllä todellakin siihen yhteen ihan olennaisimpaan asiaan. Eli ihan ensimmäinen asia, mitä tarvii trailerihommissa muistaa, on se, että sen kortin täytyy riittää. Sen täytyy, ekanakin sun täytyy katsoa sitä autosta, että saako sillä autolla vetää sitä kärryä. Jos ajatellaan, että meillä on 600 muuli, jonka päällä on painoa, niin pitää katsoa, että saako vetää 600 kiloa jarrutonta painoa sillä autolla. Ja sitten toinen asia on se, että riittääkö kortti. Et sit varsinkin kun mennään noiden isojen jarrullisten venetrailereiden ja painavien kuormien kanssa liikenteeseen, niin jos niinku yli 3500 kiloa ei yhdistelmän NS-kokonaispaino saa ylittää. Et jos auton niinku oma massa kokonaiskantavuus on X määrää plus trailerin paino, niin siinä vaiheessa, jos menee yli 3500 kiloa, niin siinä vaiheessa täytyy silloin käydä suorittamassa pikku e-kortti. Mutta se ei ole ollenkaan tyhmää käydä se suorittamassa, koska sen jälkeen sitten ei tarvitse murehtia tästä asiasta. Sitten
minkä mittainen vene menee tuohon kärryyn? 600 se muuliin. Jos me mietitään nyt, että tuon takapäässä se on niinku peräliinojen, aika lailla takarullan tasolla on perää, ehkä 5 senttiä tulee takarullasta yli ja keulassa pystyisi vinssipukkia siirretään siten, että peräkontin saa vielä auki, niin varmaan noin 6-70 senttiä. Eli käytännössä tälle kärrylle menee silloin vähän reilu 4,5-metrinen vene. Ei paljon pidempi. Mutta sitten se riippuu totta kai painosta kanssa. Se riippuu myös painosta ja se riippuu siitä, että se vene tulee perästä yli jonkun verran, mutta siis taas hyvä sanoa Anne-Maari tuossa kommentin paino. Eli sitten kun ruvetaan sovittaa sitä venettä siihen trailerille, niin sitten täytyy se tasapaino löytää. Eli joskus se vene joutuu ottamaan sieltä kärrystä perästä yli pikkasen, riippuu moottorin painosta, veneen keulapainosta, veneen muodosta, niin paljon ylipäänsä varusteista. Se, että mikä on sen trailerin aisapaino. Se oli hyvä, joku laitto siihen meidän tapahtumavideoon tuonne sellaisen pienen linkin videoon YouTube ja Facebookin puolelle molempiin, missä näkee Facebookissa hyvin sen, että mitä tapahtuu, jos se on väärä se aisapaino kärryllä, se lähtee heijaamaan. Että se, että jos se keventää auton perää, eli on peräpainoinen kärry, niin se on oikeasti ihan niin kuin hengenvaarallinen homma. Varsinkin, jos tapahtuu jotain järeempiä tilanteita, nopeita väestöliikkeitä joutuu tekemään muita, niin se ei toimi. Meillä on tässä kärryssä näin karkeasti ottaen, niin mitähän mä sanoisin? Sillä just jaksaa yhdellä kädellä nostaa, että varmaan joku 60. Akuton vene, eli se paino on kohtuullisen keulapainoinen, keulakoneita ja muuten 60 kiloa, mutta se tekee. Sitä aisapainoa kannattaa olla juuri sen verran, kun se auto NS on vielä hyvä ajaa. Ettei se perä painu liikaa, koska ei siinäkään ole mitään ideaa, että sitä aisapainoa on liikaa. Kyllähän joku ei fiksua sanonut, että pankaa 150 kiloa aisapaino, niin se on kuin yhdestä puusta veistetty. No on varmasti, mutta kyllä rasittaa aivan takuulla autoakin. Ja keventää auton keulaa pahimmillaan. B-kortilla saa ajaa, kunhan rekisteriotteesta lasketut kokonaismassat on alle 3500. Alle 3500. Mutta ne pitää olla todellisia. Eli ei kun lasketut laskennalliset kokonaismassat, kyllä. Okei. Okay. No sitten täällä on kysymys tuosta, että bolt buckle, onko se pultattu läpi tuosta? Oh, se on koko aisasta vedetty läpi kahdella pultilla. Joo. Ja idea silloin nimenomaan se, että sillä me lukitaan, otetaan se veto niin sanotusti vähän takaviistoon tuosta keulasta. Ja toinen, mistä on bolt buckle, kun se on noin edessä, niin on hyvä, että siinä vaiheessa kun ollaan rampilla, vinssataan vene pukkiin kiinni, ruvetaan nostamaan, pistetään buckle kiinni, niin käytännössä vaikka vinssi pettäisi, niin se laskee sitä ehkä metrin verran taaksepäin, mutta se ei päästä tippumaan sitä venettä trailerilta. Se toimii vähän niin kuin turvana yhtä lailla. Sitten Rousun Pasi kommentoi, että 2 metriä saa olla ylitys. Peräylitys. Mm. Okei. No niin, Hän lienee selvittänyt asian. Hän lienee selvittänyt asiat 2 metriä. Se on jo aika pitkä peräylitys, kyllä. Nyt Sami Luodenmäki kommentoi, että Jyri puhui äsken väärin ajokorttiasian. Kui? Jaa, Sami varmaan kommentoi. Sami voi kommentoida. Siis 3500 kiloa, jos ylittää yhdistelmän kokonaismassa, laskennallinen kokonaismassa, niin tarvitaan se pikku e-kortti. Tämä ajokorttipuoli ja tämä juridinen puoli, niin nämä täytyy kaikki vielä tarkistaa, koska näistä tulee, kun sä rupeat somessa keskustelemaan näistä asioista ihmisten kanssa, niin tuntuu siltä, että poliisitkaan ei välttämättä tiedä edes ihan kaikkea. Varsinkin tämän veneen sidonnan osalta, juttelin just yhden tutun poliisimiehen kanssa tänään, niin kaveri sanoi suoraan, että se on, heilläkin on moni kaveri laskee jopa vinssin yhdeksi lukituspisteeksi, jota se ei todellisuudessa lain mukaan ole. Mutta se, että niin kun, ei tämä on niin kun tulkinnan varasta monella vielä hyvin paljon, mutta ennen kaikkea mun mielestä eniten se lähtökohta on siinä, että varmistakaa kaikki mieluiten vaikka vähän yli, koska ei, se ei niin kun ole yhtään haitakse, että ollaan vähän turhan tarkkoja, versus se, että hutiloidaan. Niin, nyt, täällä toistetaan just se, että se vinssi ei ole sidontapiste. Vinssi ei ole sidontapiste, ei todellakaan. Mutta sitten kun tullaan niihin asioihin kanssa, mitä keväällä niin kun ensimmäisten reissujen yhteydessä kannattaa katsoa, niin juuri tänään sain yhden viestin, kun kaveri oli pistänyt viestiä, että oli rengas tippunut ekan reissun jälkeen. Eli kotimatkalla, eli laakeri oli vetänyt talvella niin huonoa happeita, että oli käyty viemässä veden vesille, tultu takaisin veneen kanssa, niin oli rengas tippunut. Eli käytännössä semmoinen juttu, että ihan yksinkertaisia asioita. Kun tullaan, ajetaan sillä trailerilla, niin käsi siihen napaa. Jos se napa on lämmin, tai voisi sanoa, että lähinnä kuuma, niin silloin tiedetään, että joku homma ei ole kunnossa. Sen ei pidä kuumeta.
Toinen ihan käytännön asia on se, että otetaan renkaasta kiinni ja heilutetaan tällä. Jos siinä on yhtään väliä, sanotaan, että vaikka muutama milli, longs, se tuntuu, että se rengas longsuu, niin se on viesti siitä, että laakeri rupeaa menemään. Jos siinä on reilusti väliä, niin sit sillä ei pidä enää ajaa. Me ollaan vaihdettu laakerit tuohon kärryyn 2 vuotta sitten viimeksi. Ja viime vuonna tuolle ei käytännössä paljon kalastettu. No siis me ei kalastettu niin. Itse, mutta Henuhan nyt kävi ja muut no kävi jonkun verran. Mutta siis reilusti kuitenkin, kyllä sillä ajoa tulee paljon. Ja sitten se nipataan vetejä huonoissa olosuhteissa ja muita, mutta sitä laakereiden kuntoa, sä et kuule sitä laakerin jurinaa sinne autoon. Niin kun se auton pyörän laakeri rupeaa menemään, niin se jurina on melkoinen. Trailerista sitä ei kuule. Että se kyllä pitää käydä kokeilemassa, mutta on ne 2 vinkkiä, että heiluttaa rengasta, jos on yhtään väliä ja se rupeaa meneen. Sitten toinen asia on tuo lämpeneminen. Sitten kannattaa ruveta olemaan oikeasti huolissaan. Ja se trailerin laakerin vaihto, se onnistuu aika kohtuullisesti myös kotikonsteen, mutta siihenkin on ihan oikeasti trailerihuolto, jotka tekee se hyvin simppelisti. Ne on aika yksinkertaisia asioita. Ja sitten jos oikeasti on niin kuin huonoon kuntoon mennyt, niin voi olla, että tulee järkevämmäksi vaihtaa koko akseli kärryyn. Eli vaihtaa kokonaan, koko niin sanotusti alakerta, kertalaakista kuntoon. Täällä Kari Hyppönen on laittanut Aisa Paino kysymysmerkki. En tiedä, mihin hän viittaa. Kari voisi kommentoida vähän tarkemmin, niin saadaan vastattua. Eli Aisa Paino, jos hän tarkoittaa, mitä tarkoittaa Aisa Paino, niin se on se paino, mikä löytyy täältä vetokidan päästä. Se, mikä tulee autolle asti. Eli miten paljon täällä on painoa. Eli tässä kärryssä on noin 50-60 kiloa karkeasti tällä hetkellä. Sitten yksi semmoinen asia, mikä pitää tarkistaa myös mun mielestä aina. Mielellään kauden mittaan, heti jos alkaa tulemaan ongelmia, niin se vetokita itsessään. Eli miten se lukittuu vetokoukkuun toi vetopää. Et jos se lonksuu vähänkään siinä, että se ei niin kuin ole tukevasti siellä kuulassa, niin saman tien toi vetokita vaihtuu. Niitäkin valitettavasti on sattunut, että kun toi lukitus pettää, tippuu kärrykyydistä vauhdissa. Siinä ei välttämättä käy itselle hassusti, siinä käy aivan varmasti kalustolle hassusti, mutta siinä voi käydä jollekin muulle tosikin hassusti. Että joku takana oli ja joutuu, että sun venettäs väistelee siellä moottoritiellä, niin se ei ole kenenkään etu. Eli kattokaa, että se vetokita on kunnossa. Se on niinku turvallisuusasioita. No sitten Jouni Pälijärvi oli täällä jo aikaisemmin kysellyt, että onko kärryys paljon eroavaisuuksia, minkä merkki ne on hyvä merkki? Siis sanotaan, että lähtökohtaisesti kotimaisia kärryjä. Suomen markkinajohtajahan tulee Virosta, Respon kärryt, moni tykkää niistä. Muulit, Majavat. Meillä on ollut aika paljon. Majavan kärrystä tykätään tosi paljon. Kotimainen erinomainen kärry. Junkarin tekemä muuli. No meillä on monta muuliikin vuosien saatossa ollut. Starsettia on ollut. No nyt ollaan ison veneen alla edellisessä veneessä ja nykyisessä on tuo alutraileri, Honkasen Markun tekemä kärry. Se on ihan loistava tuote, mutta se on sitten taas tietysti se on jo niin tekninen tuote, että siinä menee se hinta kohtuullisesti karkaa, mutta kyllä melkein ei tässä maassa oikein huonoja kärryjä ole. Et ehkä enemmän sitten niiden kärryjen ominaisuuksista kyse. Et mun mielestä semmoinen juttu, että jos se vene on valtavan korkealla siinä kärryllä, niin se on jo yksi semmoinen asia, että se painopiste on silloin korkealla, se on ikävän vedettävä. Sitten vähän minkälainen on jousitusakselisto, minkälaista on kaikki muut, minkälaisia ne on vetää, minkälaisia komponentteja, rullastoa, muuta. Sitten vähän niin kuin niiden erojen kautta varmaan se oma kärry löytyy, mutta kyllä meillä niin kuin, esimerkiksi tässä on ihan peruskärry, joka on ollut aivan loistava, tämä 600 mulli. Siinä ei ole mitään ihmeellistä, mutta se on tämän kevyen veneen alla ollut tosi hyvä työkalu. Vinssi on vaihdettu 2 kertaa, vetokita on muuten vaihdettu kertaakaan, kun sitä on voideltu ja pidetty kunnossa. Mutta tuohon vinssiin mä nyt tartun sen verran, että se on kai yksi asia, mikä kannattaa tarkistaa ihan ehdottomasti keväällä. Ennen ensimmäistä nostoa, toimiiko se vinssi kunnolla, lukittuuko se kunnolla. Ne on pirullisia tilanteita, kun ruvetaan tiputtaa sitä venettä, tuossa vinssistä jarru esimerkiksi pettää. Tai jotain muuta vastaavaa, nostettaessa katkee liina. Kuinka monella on varaliina mukana? Se tarkoittaa silloin sitä, että jos vinssiliina katkee, niin sitten siinä vaiheessa peruutetaan kärry niin syvälle veteen, että sen veneen saa siihen kärrylle ja taistellaan se sillä tavalla siihen pukille paikalle se vene. Mutta se, että se vinssi on kuitenkin aika pieni investointi siihen nähden, että sen pitää kunnossa. Ja jos se rupeaa tökkimään, rohiseen, muuta vastaavaa, niin suosittelen vaihtaa lämpimästi. No sitten kysytään, että onko rullia joutunut vaihtamaan usein? En ole vaihtanut itse asiassa kertaankaan. Alussa vaihdoin, siihen aikaan ei noita kovamuovisia rullia tullut vakiona kärryyn. Niin vaihdettiin niiden pehmeiden kumirullien tilalle kovamuoviset rullat ja ne originaalit on edelleen käytössä.
Sitten Ilkkarin kommentoi, että myös kannattaa katsella ne kärryn mutterit läpi, jos ei ole nylakkeja, niin tahtoo löystyä. Ei ole mukava ajaa perässä, kun trailerissa tippuu palikat tielle, kokemusta on. No, ei Ilkalta hito hyvä pointti. Eli todellakin katsoa, että kaikki komponentit on kärryssä kunnolla kiinni. Tarkastaa vinssi pukinkin, että se pysyy paikallaan. No, minä olen itse tuon läpipultannut, että se ei niinku liiku, koska tämän kärryn päällä ei kulje mitään muuta venettä. Tässä ei tarvitse mitään siirrellä. Ihan yhtä lailla, kun puhuttiin niistä pölirullista, katsotaan niiden kunnot, että ne pyörii. Meinaan, se on aika kuppanen lähteä laskemaan sitä venettä, jos se kölirulla oikeasti kinnaa kiinni. Mutta toisaalta on hiton vaikea tuolta alta päästä sitä kölirullaa tarkastamaan. Mutta semmoinen hyvä kikka on, että ottaa kakkosnelosen pätkän ja tunkin. Ja nostaa sitä venettä varovasti vähän sen, että saa pikkasen kevennettyä sitä rullaa ja katsoa, että se pääsee pyörimään. Eli vähän tunkkaa sitä venettä. No sitten Midfin Fishing kysyy vielä, että mitä tarvikkeet pidätte avoveneessä paikoilla kuljetuksen veneen siirron aikana? No, yleensä meillä ei pitäisi, veneessähän ei periaatteessa. Mitä Anne-Marit sano? Jotain? Okei, mä missasin. Siis periaatteessa veneessä ei saisi kuljettaa sisällä oikeastaan yhtään mitään irtonaista, sellaista mitä ei ole sidottu kiinni. Eli meillä ei kyllä kyydissä ole juurikaan yhtään mitään sellaista, mikä ei ole niin kuin veneeseen tarkoitettu kiinteästi olemassa. Jep. Mitä? Ei ollut muuta? Ei muuta. Selvä. Jatketaan sitten vielä. Mutta yhtä lailla, sit jos mietitään niitä tarkastuskohteita muuta, niin sitten kun se vene on siinä päällä, niin noi sivutuenat talven jälkeen kanssa. Mä esimerkiksi katsoin nyt itse tätä venettä, että pitäisi käydä ostamaan uudet tukirullat ihan vaan sen takia, että mitä, onko ongelmaa? Mun akku loppuu jostain syystä. Eli ohjaajalta loppuu akku langattomasta mikistä, okei. Puhelimesta. Ai puhelimesta loppuu akku, selvä. Täytyy pitää live sit lyhyenä. Mut sivurullat pitää tarkastaa, katsoa, että ne on kunnossa. Eli se pitää oikeasti huolta myös siitä, että se veneen sivuttaistuenta toimii. Siinä vaiheessa, jos ne rullat kinnaa tai hajoaa, niin se venehän siinä vaiheessa nojaa pelkän tuen päällä. Ja se tekee pahimmillaan, varsinkin jos on lasikuituvene, niin rumaan jälkeen. Vaihtaa RST-akseleihin, vaseliinia ottaa jonkun verran, kommentoi joku. Okei. Sitten joku on testannut puuilon vuokrakärryä ja siellä on kuulevat tosi surkeat. No toi vuokrakärry maailma on sellaista, että niitä käyttää niin monet eri ihmiset, että siis miettikää sitä vuokrakärryn käyttöä, että jos se veneen vie kerran vuodessa kotipihasta laituriin tai tuo kerran vuodessa laiturista kotipihan, ei sitä varten kannata omaa kärryä missään nimessä ostaa. Mutta jos vähänkään enemmän joutuu vetämään, niin se vuokrakärry ei ole kyllä oikein vaihtoehto. Et se vaatii kyllä oikeasti sitten, kyllä suosittelen sitten oman kärryn hankkimista. Et se investointi ei kuitenkaan niin älyttömän iso ole. Sitten löytyykö trailerin vararengas? Siis tähän kärryyn meillä ei ole vararengasta. Se on totta, että pitäisi olla, mutta taas toisaalta jarrullisessa kärryssä isommassa veneessä on. Mutta Linderistä se on paikan kanssa vähän kenkku, että me tosi renkaan kuntoa tarkkaillaan niin paljon. Itse asiassa renkaasta kun puhuttiin, niin meillä on itse asiassa kitkarenkaat tässä veneessä ollut alla pitkän aikaa jo, tai trailerissa, johtuen siitä, että vedetään huonoissa keleissä, äärikeleissä ja muuta, niin se sivuttaispito esimerkiksi pakkaskelillä, niin kitkarenkaalla on paljon parempi. Ja toisaalta ei ole ollut ongelmaa myöskään huomattu kesäkelillä, että se olisi ruvennut sulamaan se kitkarengas, koska toi pyörähän ei sinällään vedä, se vaan pyörii. Mutta pistäkää meille kysymyksiä, tutustukaa, netistä löytyy Liikenneturvalta ja Trafilta erittäin hyviä ohjeita traileriveneilijöille kiinnityksestä, kiinnityspisteistä, tavoista, muista. Kattokaa se oma kalustonne kuntoon. Kesäkuun alussa, kun tulee satasen rajoitus, niin älkää lähtekö romujen kanssa liikenteeseen. Tai sanokaa, jos näette, että joku liikkuu tuttu romujen kanssa, niin sanokaa, että kattokaa se paketti kuntoon, ettei käy kylmät, koska se on riski nimenomaan, ei pelkästään itselle, vaan yhtä lailla myös muille. Nähkää vähän vaivaa, se kalusto kestää tosi pitkään, kun sitä jaksaa huoltaa. Ja traileri on niin yksinkertainen asia, että kun sitä huoltaa, niin se ei vaadi edes kovin ihmeitä. Mutta siis turvallista liikkumista turvallisesti vesillä. Mitä? Irtotavarat veneen sisällä kiinni, ei kun kommentoidaan sisällä kiinni, no totta kai.
Siis irtotavarat, jos veneessä jo oikeasti kuljettaa irtotavaraa, niin aina kiinni, mutta meillä ei. Jos oikein pitkälle reissulle lähdetään, niin saattaa viehelaukut olla kiinni, mutta ne on sitten vedetty kyllä silloin mustekalolla kiinni veneen sisällä. Onko keulakone miten? Keulakone on minkotan omalla pikajalustalla, sokalla plus lukolla. Ja siis pohjapultattu kiinni. Pohjapultattu kiinni, plus että siellä on vielä ramminvarsi kuljetustukena täällä päässä, joka estää sen notkumisen. Eli ylimääräinen tukivarsi vie kaiteessa kiinni. Että se varjelee tuota konetta, varjelee jalustaa, kun se ei siinä heilu niin mahdottomasti. Mut hei, oikein hyvää viikonloppua kaikille. Täällä melkein pakkasessa näköjään akkuongelma korostuu. Kiitoksia kovasti, että olitte mukana. Me yritetään ensi perjantaina päästä vesille, että jos ei tuulis. Valo rupeaa riittää jo nyt täällä ulkona olemiseen. Tämä nyt näyttää siltä, että tästä eteenpäin yritetään viihtyä näitä perjantaita vesillään kertoo sieltä sitä tarinaa. Veneestä puhutaan sitten enemmän. Joku kysyy, että kerrotaanko Linderistä lisää, niin kerrotaan Linderistä aivan varmasti lisää tulevaisuudessa. Mutta ei tänään, nyt ei aika riitä eikä akku riitä. Oikein hyvää viikonloppua. Pitäkää huolta itsestänne, pysykää terveenä ja menkää kalaa. Nähdään, moi.